Ja näin ollaan nyt ensimmäinen kierros päästy läpi. Ja meidän pitää vaihtaa mikkejä. No. Aivan, eli nyt on siis sekakierroksen vuoro. Eli tämähän on siis... Haluatko sä esitellä ne? En halua. No minä esittelen. Elikkäs nyt on vuorossa tämä sekakierros ja ensimmäisenä meille tulee tänne henkilö A. Ja hän on Kauna. En tunne hahmoa enkä tiedä mikä sarja, mutta... Se on ES Jonnetar. ES Jonnetar. Ole hyvä. Joten meille Suomaan. No, milläkäs mielellä motiiveilla ollaan lähdössä mukaan? Pärisee. Se on hyvä. Siirrytään sitten henkilö B-hen. Eli saanko pyytää lavalle Gretel sarjasta Black Lagoon? Ja milläkäs mielillä mukana menossa? Toivon saavani uutta lelua itselleni ja rakkaalle veljelle. Pelottavaa. Ja mikäs tämä on? Henkilö C. Hetkinen. Ajatus katosi. Joo. Eli Liisa Ihmemaassa. Vocaloid Kaito. No niin, eli mitenkäs täällä sujuu? No ihan hyvinhän tässä sujuu. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Ja sitten meillä on sellainen tilanne, että me ei ole tänne henkilö D:tä saatu. Eli haluaako joku yleisöstä? Täällä on paljon halukkaita. Minä annan sinulle luvan valita. Oi, nyt minä valitsin kaiken. Sinulla ei ole mitään oikeutta. Täällä on melkoiset suositukset. Nyt katsotaan. Tule sinä. Yksinäinen lapsi. Yksinäinen susi lavalle. Joo, tänne näin. Kuka olet ja mistä tulet? Olen Shion ja tulen tuolta Number 6-sarjasta. Ole hyvä ja käy siihen istumaan. Sitten vaikka hakea se oikea hunksi tänne lavalle. No, hae sinä. Juokse, poika, juokse. Elikkäs sitten pyydetään lavalle meidän arvoisa henkilöhahmo X. Ja tässä... Jos... Ja... Tässähän nyt ollaan sitten etsimässä sielun kumppania ei niin vähäiselle kuin itse kuolemalle, eli viikaten mies. Ole hyvä! Trolling dirt. The dirt itself. Se trollaa eikä tule ollenkaan. Taiskaa trolli. Anteeksi, pieni viivästys. Anteeksi, minä eksyin takahuoneessa. Oikea labyrinttihän se on.
Ja olisiko se nyt ne kysymysten aika? Kyllä vaan. Kyllä vain. Sieltähän löytyykin hieno Kysymys ensin, että millä motiivilla itse kuolemaan täällä Niin. kumppania hakemassa? Millaista kumppania kuolema hakee? Sellaista, joka kestää minua. Se on hyvä vaatimus. Ja nyt sitten niihin kysymyksiin. Eli ensimmäinen kysymys. Pelkäätkö kuolemaa? Ja ensimmäisenä vastaa meille henkilö A. Kuule, minä olen tottunut siihen, kun itsekin on kuolema. Hauska asia. Ja henkilö B. En pelkää, sillä tykkään leikkiä sillä. Pienestä pitäen jo aloitettu veljen kanssa. Meillä on hullu porukka. Ja sitten henkilö C. Vois sanoa vähän sitä samaa kuin tää henkilö B ja sitten myöskin minä en ole ihan varma pystynkö minä kuolemaan. Mua rupeaa pelottaa. Ja henkilö D. No, onhan siihen jo tässä vähän totuttu, kun on ruumiskasojen yli jouduttu kiipeilemään. Mistä tätä porukkaa tulee? Tää vähän pelottaa tämä tunnelma täällä, mutta mitäs itse kuoleman mieltä tästä vastauksista? Hyvältä näyttää. Ja sitten seuraavaan kysymykseen. Onkohan tämä porukka vieläkin yhtä pelottavaa kuin ensimmäisten kysymysten perusteella? Kun suutun, mikä on muuten mun mielestä noin hyvin yleistä. Miten aiot lypyttää minut? Henkilö C. Minä en oikein saanut hänen äänestänsä. Toistaisitteko kysymyksen? Täältä tulee, eli kuolema luetko uudestaan? Kun suutun, mikä on hyvin yleistä. Miten lepytät minut? En tiedä oikein tulisiko siitä hirmu ongelma, mutta että suuttuisitko sinä minulle? En tiedä voisiko se tapahtua, mutta ainakin minulla kun on tämä kyky, että minä voin kaikkien toiveet toteuttaa, niin minä en sitten tiedä, että suuttuisitko sinä. Kuulostaa oikein hyvältä ja otetaan sitten henkilö B. No, minä voisin leikkiä sinun kanssa sitä aikuisten lääkärileikkiä tai sitten voitaisiin yhdessä vähän tapeella tai sellaista. Ensimmäinen vaihtoehto kuulostaa aika hyvältä. Otetaan henkilö D. Mikä se kysymys oli? Saadaanko kysymys vielä kerran vai mitenkä? No niin, eli otetaan vielä kolmannen kerran. Kun suutun, mikä on hyvin yleistä. Miten lepytät minut? No niin. No, osaan tehdä aika hyvää kaakaota. Ja sitten on myös tästä lepyyttelystä kokemusta, kun Nesumia on pitänyt lepyytellä muutaman kerran. Kyllä minullekin kaakao maistuisi. Ja en ole vielä Aalta kysynyt. ABC on pyhäinpäivänäkin auki, niin sieltä saa monsteria toki. No niin, ja mitäs mieltä näistä? Onko mielipiteet muuttuneet? Seuraava kysymys. Kyllä, eli sitten on seuraavan kysymyksen aika. Minne veisit minut treffeille, jos saisit päättää? Otetaan henkilö D. No, ympäri maailmaa voisimme kierrellä ja mukana olisi tietysti rottia, koska ne on niin kivoja. Selvä. Ja henkilö C. Varmaan sinne minun kotimaailmaani ihmemaahan. Ja henkilö B.
Ehkä jonnekin huoneeseen, jonka me olemme veljen kanssa laittaneet valmiiksi ja jossa on muutama puoliksi teurastettu ihminen, joilla voi leikkiä ennen kuin he kuolevat. Ehkä senkin jälkeen. Herra Jumala. Ja otetaan se A. Hetki. Ottakaa edes. Jopas. Ja otetaanpa sitten 4. kysymys. Minkälaista suhdetta olet meille ajatellut? Henkilö B. Tappavaa. Ui. Ja henkilö D. No varmaan joku semmonen jännittävä olisi aika mukava. Ja sellainen, missä molemmilla olisi hauskaa. Ja henkilö A tähän väliin. Mikä se... Minkälaista suhdetta ajattelit? Pärinätäytteistä, selvä. Ja keneltä minä olen kysynyt C:ltä? No varmaan aika ihmeellistä, mutta se ei saata ehkä ihan kauan kyllä kestää. Mulla on vähän sillänsä kun tässä on nyt se minun ensimmäinen niin kuin rakkaani tässä mukana, niin tässä vähän niin ihmisille, jotka yleensä ovat minun kanssa, niin saatte, tai no ihmisille, mille tahansa, niin voi käydä vähän köpelösti. Ja sitten vielä viimeinen kysymys. Tällainen random kysymys tähän väliin, että mikä on lempieläimäsi? Henkilö D. D. Mikä on lempieläimesi? No ei ainakaan tappajamehiläinen. Se ei ole kiva, kun ne tekee pesään niskaan. Mutta varmaan rotta. Ja henkilö C. Kissa tai kani. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Henkilö, mikä sinä olet? B. Mikä tahansa, millä on kiva leikkiä ja helppo teurastaa. Ja henkilö A. Siis, puhuit sä lemmikistä? Ihan lempieläin. Joo. Mulla oli kerran mies, mut se tappoi mut ja sitten, no, vaaleanpunainen, yksisarvinen, pärisee. Selvä. Ja nyt vielä. Kyllä, siellä näyttäisi selvästi tulos tulevan ja kuolema, seuratkaa minua. Ei vielä! Sekoittukaa. Aivan, kyllä. Kuka kylvi lappusen? No niin, nyt saa tulla. Nyt saa kuolema tulla. Olkaa hyvät, tänne päin, herra. Ja kerrotko, kuka on rakkaasi? Henkilö A. Ja kenet näistä epäilisit hänen olevan? Ihan eeställäkin perusteella tuolla. Kyllä, ja sieltähän se rakas löytyy. Kuolemakin sallimaan. Kaunis pari. Varmaan tässä ollaan häämatkalle Manalan majoille menossa. Saanko vielä kysyä, että millaisia häämatka-ajatuksia teillä oli? Onko jotain ihanteita? Japaniin! Ja kuolema. Styksjoelle. Kuulostaa hyvin romanttiselta. Kiitos. Mikä pois? Siinä portaat tippukaa. Kauniit portat sieltä. Ja olikos meillä? Meillä ei ole muuta Ei ole enempää tarjottavaa tässä teille. muuta tarjottavaa.
rakas yleisö, eli kiitoksia mielenkiinnosta ja että olette tulleet tänne koko porukka ja anteeksi kaikki meni ihan pieleen ja... Niin, mutta sillä Aina pitää lähettiinkin. Ei se puhu päällekkäin. Niin on. Onneksi me ei olla päällekkäin, mutta... Niin, mutta niin. Joo, Kiitos. kiitos kaikille.